sekasyöjä, vegaani, laktovegetaristi, peskovegetaristi, semivegetaristi, lakto-ovo-peskovegetaristi. Niin, mikä mä oon? Ja yhtä lailla, mikä sä oot? Viime vuosien aikana ruokavaliosta ja ruokailutottumuksista on tullut jostain syystä ihan järjettömän suuri juttu. Ja tuntuu, että kaikkien pitää pystyä nimetä se oma ruokavalio. Syöt sä mitä tahansa, tungit sä mitä tahansa suusta alas, niin sun pitää pystyä nimetä se. Sille täytyy olla joku selitys, miksi sä syöt jotakin. Ja vaikka tää mun mielestä on aika järjetöntä, niin se on ihan okei. Se on sun kroppa, sun suu, sä syöt mitä sä syöt, sä voit kutsua itseäksi ihan miksikä tahansa. Mutta se ei nykypäivänä riitä. Nykypäivänä kaikki pitää pystyä kategorisoida muiden ihmisten silmissä. Olet sosiaalisen median vaikuttaja, ihan missä tahansa oleva ihminen, niin sun täytyy pystyä kategorisoida se oma ruokavalio tälle muulle yleisölle, jotka on siitä kuulemassa. Ja auta armias, jos sä poikkeet tästä, niin sä oot tyyliin maanpetturi. Tuntuu, ettei tämmösiä päätöksiä tehdä niinku itteensä varten tai sen takia, että tuntis olonsa hyväksi jonkun tietyn ruokavalion ansiosta, vaan kaikki pitää tehdä muita varten, kaikki pitää tehdä muille ja pitää näyttää niinku muille olemansa jotain tiettyä. Ja tää on ihan järjetöntä ja tää on oikeastaan osasyy siihen, minkä takia mä en hirveästi kommentoi omaa ruokavaliotani. En sosiaalisessa mediassa, en oikeassa elämässä, en missään. Mä sanon kaikille, että mä oon vaan sekasyöjä, koska mua ei oikeesti kiinnosta tämmöset asiat. Ja vaikka mun ruokavalio painottuu paljon kasvisruokaan, mä syön tosi vähän maitotuotteita, tosi vähän lihaa, niin mä oon sekasyöjä. Mä en oo kasvissyöjä, mä en oo yhtään mitään. Mä syön mitä mä syön ja mun mielestä se on hyvä. Ja tänään on aika puhua mun ruokavaliosta ja mun ruokakaappien tämmöisistä kulmakivistä, mitkä kuuluu mun ruokavalioon ja millaisista aineksista mun ruoka ja pöperö täällä oikein valmistuu. Jos kiinnostaa nähdä, millaisia juttuja mun kaapeista löytyy, niin jatka ihmeessä videon kattelua. Mä sain edelliseen videoon kommentin, että voisinko mä puhua jollain mun videoista mun ruokavaliosta, avata vähän sitä, että mitä mä ostan kaupasta mun jääkaappiin, millaisista ainesosista mun ruokavalio koostuu. Ja pari päivää pyörittelin tätä mun mielessäni just sen takia, että mä en halua leimata itteeni jonkun tietyn ruokavalion noudattajaksi. Mä niinku henkilökohtaisesti näe siinä järkeä. Mä syön sitä, mistä mä tykkään. Mä syön sitä, mikä mun mielestä on hyvä makusta. Ja tällä on eletty koko elämä. Tää toimintatapa on toiminut mulla. Ja tämän pienen pyörittelyn ja parin päivän jälkeen mä päädyin kuitenkin siihen lopputulokseen, että kyllä mä haluun jollain tasolla avata teille mun ruokavaliota. Koska mä sanoisin, että se ei ole ehkä ihan se kaikkein normaalein. Se ei ole pelkkää sitä niin kuin riisiä ja makaronia, broilerikastiketta ja lihapullia. Mä tykkään kokeilla uusia juttuja keittiössä ja mulla on niin kuin tietyt muotit, jonka mukaan mä sit kaupassa toimin. Koska mun ruokavalio tai tällä hetkellä määrittelee se, että mä olisin vegaani tai se, että mä en söisi kananmunaa tai sitä sun tätä, niin mä sanoisin, että mun kulmakivet siellä ruokaostoksilla ollessa on ehdottomasti hinta. Oikeasti, koska kyseessä on opiskelijabudjetti, mä elän yksin, niin mä en ole taloudellisesti valmis maksaa ihan hirveästi mun ruuasta. Oikeasti yksin asuessa ehkä ärsyttävintä ikinä on se yksin syöminen. Ja sen takia ihan perusruoka kelpaa ja riittää. Ja toinen asia, joka määrittelee paljon sitä, mitä mä kaupasta ostan, on se, että miten ne säilyy. Ja tää on kans kohta, joka pudottaa paljon niitä maitotuotteita, lihatuotteita, kaikkea tämmöistä pois, koska joku maito, jogurtti, juusto, tämmöset, niin ne säilyy niin vähän aikaa, että ne ehtii mun vanheta jääkaappiin. Sen takia mä oon korvannut ne kauratuotteilla, soijatuotteilla, kaikilla muulla, koska ne maistuu hyvältä, ne kestää pidempään ja näin ollen ne tulee käytettyä. Mä itse syön tosi paljon kastikkeita ja semmosia mössäruokia, koska niitä saa tehtyä ison kattilallisen kerralla. Niitä voi pakastaa, niitä on helppo syödä ja kaikki toimii. Ja oikeesti niin mun pohjana mun ruoanlaitossa on ehdottomasti pavut, linssit, silikonkarne, kaikki tämmöset niin kuin Go Green purkit. Ja sitten ehdottomasti tomaattimurskat, erimakuiset tomaattimurskat ja yleensä ottaen tämmöset niin kuin purkissa olevat jutut, koska nämä säilyy kaapissa niin kuin oikeasti ikuisuuden. Joten näistä on niin kuin hyvä laittaa se pohja. Ja sit näitten lisäksi mä syön paljon nyhtökauraa, kanaa, syön jonkun verran kalaa, lihaa, punaista lihaa. Niin kuin kaikki menee, kaikkea mä kyllä laitan sinne sekaan, mutta tässä on niin kuin periaatteessa monien ruokien pohja. Noitten lisäksi mun ruokavaliossa on isona osana kans vihannekset ja kasvikset.
Ja oikeasti erityisesti niin kuin satokauden tuotteet, koska ne on edullisia, ne maistuu hyvältä, niitä on helppo valmistaa, siis ne menee kastikkeen muodossa, uunipellillä, niin kuin oikeastaan taivassa on varajana, miten niitä voi laittaa, niin ne on tosi isona osana mun ruokavaliota. Ja just vihannekset ja sen lisäksi ehkä kana tai kala tai nyhtökaura tai joku muu, niin siellä seassa, niin johan tulee hyvä kastike. Mun ruokavalio ei kuitenkaan koostu ihan pelkästään niinku uunivihanneksista ja kastikkeista, vaan mä tykkään käyttää kaikkia tämmösiä niinku erikoisjuttuja siinä seassa. Mä käytän toki pastaa, makaronia, riisiä, kaikkea tämmöstä, mut nyt viime aikoina mä oon tykännyt niinku quinoasta ja nonalinseja, mutta niinku tämmöisissä purkeissa olevista jutuista, niin ne on ihan sika hyviä. Näitä kun keittää ja valmistaa siihen niinku riisin tai perunan tai jonkun tämmösen tilalle, niin saa oikeesti niinku kivaa vaihtelua. Varsinkin tästä on tykännyt tää pinoa. Tossa oli nyt aika lailla ruoan valmistuksen suhteen kaikki se oleellinen, kaikki ne oleelliset ruoka-ainekset, joista monet mun ruoat valmistuu ja jotka monesti on mun ruokien pohjana. Ne on edullisia, ne kestää pitkään ja noihin on oikeesti niinku helppo lisätä sit se broileri, nyhtökaura, liha, ihan mikä tahansa sinne sekaan. Ja mun mielestä toimii hyvin. Sitten kun puhutaan maitotuotteista, niin mä oon huomannut tässä viimeisen vuoden aikana, että oikeesti mun maidon kulutus on romahtanut ihan täysin, mitä mä oon tässä yksin asunut. Siis joku maitotölkki, jogurtti, juusto, niiden parastainen päiväykset on niin lähellä, että ne jää mulla vanhenemaan jääkaappiin. Ja sen takia mä oon korvanut niitä sit jollain kauramaidolla. No soijamaito mä en juo, se on paha, siitä mä tykkään, mutta kookosmaitoa, mantelimaitoa, soijajugurttia, kaikella tämmöisellä, koska ne säilyy. Mä saan käytettyä ne sieltä jääkaapista. Ja vaikka ne on vähän kalliimpia, niin mun mielestä se on parempi vaihtoehto ostaa se tuplasti kalliimpi kauramaito, kun sit ostaa se maitotölkki, jos tehtiin käyttää puolet ja sit se on pakkuutunut sinne jääkaappiin. Niin nää on mun mielipiteitä, plus että mun mielestä ne on hyviä vaihtoehtoja, ne on hyvän makuisia. Sen takia mä niitä syön, koska ne maistuu hyvältä. Tämmöisistä palasista koostuu aika lailla mun ruokavalio tilanteissa, jossa mä oon itse kotona laittamassa sitä ruokaa. Sit se on ihan eri tilanne, kun mä oon jossain ulkona syömässä tyliravintolassa, mäkkärissä, ihan sama missä, niin en mä rajoita mun ruokavaliota sen suhteen, että se sisältää sianlihaa tai että se sisältää liivotetta tai yhtään mitään. Mä syön sitä, mikä on mun mielestä hyvää. Ja sillä mä perustelen mun ruokavaliota. Se ehkä painottuu kotona kasvisruokaan, mutta mä oon sekasyöjä. Mut joo, tämmönen video tällä kertaa. Oli siis oikeesti jotenkin tosi outo tehdä tämmöstä videota. Siis monen kohan joutuu ottaa uudestaan, kun ei meinannut saada niinku sanaa suusta ja oikeet lauseita muodostettua. Toivottavasti saitte niinku pääpointin tästä irti ja mahdollisesti myös vinkkiä omaa ruokavalioonne. Ja jos haluaisitte jatkoa tämmöselle, että voitais vähän niinku puhua ja käydä läpi aiheita, niin antakaa tälle videolle peukkua, heittäkää alas kommenttia, kertokaa ajatuksenne ja kertokaa mahdollisesti myös, mistä mä voisin jatkossa puhua, jos teillä on jotakin ideoita. Mutta sitten ei enää muuta kuin, että kiitos, että katsotte videon, muistakaa heittää taas peukkua, jos tykkäsitte, tilatkaa kanavaa, jos olette vielä tilannut, ja alhaalla löytyy kommenttiboksi, jatketaan hei siellä keskustelua. Ja jos katsoit näin pitkälle videota, niin kommentoi alas joku noista kolmesta apinaemoista, oikeasti mun lempari emoit ikinä. Ja me nähdään seuraavan videon parissa, se on siihen asti,